Ahí va. Ah, ya. Thank you.
Thank you.
Potter. Harry Potter. Joku muuten pisti muuten tuon Potterin nimen, muuten pommuta tuonne pakalle. Mä en tiedä, kun mä en muista kuka se mahtoi olla. Kuka laittaa sen nimen sinne Harry Potterin nimen sinne.
Aha. En tiedä muuta tommosta. Toivon, mä en parikaan vittu siitä edestä. Mä en parikaan vittu siitä oikeesti edestä. Mä en vittu siitä nyt. No, tehkää vittu jotakin vittu mulkut. Ei sitten satana. Ei väkisi. Vittu tuota idiootti. Tätä ei tule yhtä mitään. Sama kuin mä käsin. Minkä nyt sitä vittu oikein muhoks? Heipä mä vittu oikeesti tuo ihan häppiä. Minkä vittu? Vittu minkä nyt helvetti sitä edestä satana kun sitä. Että voi tuo vittu väistää. Ei vittu! Mennään helvettiin nyt sitä edestä oikeesti. Mennään ainakaan helvettiin sama yrittäjä. Kot näitä. Kotteet ääniä. Mitä tote idea on muu? Mä parinko kaikki helvettiin. Vai oikeesti. Miks sä tuolla? Miks yks sä tuolla? Tuu se on. No voi vit sinne ja laatikko. No niin, nipetepit. Onko perkele? En oo halua kautta. Onko perkele? Tuolla on tuolla tuolla laatikko.
come here! Thank you.
Toma. Vai, metto. Ai,
No voi vittu! Pääse karkuun. Voi vitun kyrpä. No just, niin ei täällä osaa. No niin, eihän täällä. Eihän tää osu millään. Mä kyllä tiedän. Justiin sanoo, mä en kyllä jaksa. Mennään nyt pois. Mikä vittu on täältä? Mä en jaksa. Vittu, mene vittu sinne, kun ei osu. Ei, ei tota, tota saa tonne. Ei, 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 sitten ei väkisi. Kohta mennään, kohta me lopetan pelaamisen kohta. Ei vittu, mä kuolen tässä kohta. Tästä on tästä kohta kuolema. Kini butch. Just. Ei voi olla noin vaikeeta. Bye bye. Thank you. Entä sitten? Tommi, missä pääsi? Okei, pääsi pois. Hyvä minä.
Yo. Yep. Okay. Ei jumalauta.
Nyt mä oon ihan jumissa. Mistä nyt näkee? Voi vittu! Sit mä... Bye bye. Mitä vittu? Thank you.
Ihan näytä näkö kanepa 2. Bye bye. Mitä vittu? No, en päässyt tonne, vittu, mutta tonne mennä. Mennä tonne, satana. Mennä tonne. Ai niin, joo, hyvä, mutta itse. Okay. Mitä vittua? Miten tämmönen kyltä tapetaan? Mitä vittua?
Mä käyn pääsen tänne asti. Moi vittu mikä kyrpä. Mitä tää minkä tapetaan, hä? Mitä helvetti? Mulkku. Mulkku. Kauhanpelle. Mikä tää muuten? Mikä tää ees teho edes? Saat saatana. On mulle mulki joku käyttö. Mitä tää pitää lyödä? Menkää nyt himaa! Enkä me himaa siihen tapaa. Me kotiis. Ihan tämmöistä vittu voi ees. Kun ei täällä yhtä mitä tätä tehdä. Mikä tää teho ei ainakaan toi ainakaan. Vittu. Vittu on muuten vittu tätä pilaa ihan pitää tätä pilaa ihan perässä. Niin pitää tehdä tietysti. Aa niin, joo. Kaikki on, että on toinen vittu tuohon toinen kato. Mene jo. Mene jo. Niin ne ampuu, niin joo, oikein mukaan. Vittu mikä boss. Mene kotiis. Perkele mulkku. Yes! Yes! I'm dead! Yo bitch! Ah niin joo, mä otan tän tuon. Näin homma ei tänään. Jaha. Kumpi otella ensiksi? Sinipunainen vai? Mitä mä tässä nyt aion? Voi vittu, mitä mä tässä nyt aion? En mä tämän tässä. Aa, joo, niin joo, pitää nero. Ai niin, mitä tonne.
Nimmätä tietysti. En mä pääse poiskään näin täältä. Moi vitun kyrpä. Tätä jäätä. Onne. Mä tein jonkun pahan virheen, nyt mä tein jonkun virheen. Ei päästä enää pois enää täältä. Miksi mä menin... Niinpä tietysti. Joo. Jaa, toi taas sitten. Tähän jäätiin, ei päästä pois enää. Mä tein joku virhe nyt, mä en päästä pois. Täällä mä sitten jäätiin. Ei täällä mitään, ei täällä mitään järkeä. Aa, joo. Aiku nyt mä... Joo, nyt mä ymmärsin. No niin, nyt se on, nyt mä niin pääsin. Onko mä sotin tää? Mikä ei tullut ollut tuon mielessä muuta? Mikä mä heti ollut tuon mielessä? On ne omiakin aika tyhmä. Moro vaan limpulle keli ja nanalle. Mikä on hevos? Ei sitä mitään minäkin vittu. Hello, lukku auki. Ja menoks. Mitä tää oli? Mistä tää oli muuta toi? Onkohan täällä? Millä?
Niin se oli näin, joo. Taas tää mitä mulkku toi taas mukin. Joka taas. Karkoon! Hullu tulee! Hullu tulee! Karkuu! Aika hyvä perkele. Mitä vitsellä on joku dragoni? Siellä on joku rekonisa satana munkin, siellä on joku rekonisa satana. Holy shit! Se riehuu siellä, anna riehuu, no joo, anna tätä riehua. Mä oon rauhoitu vähän. Vittu, jes. Rauhoittukaa vähän, satana. Rauhoitu. Rauhoittukaa vähän, jumala, rauhoittukaa. Yes! I'm dead!
Ai, joo, mä otan lentämään, mä olen lentämään täällä vai, mitä vittua? Ei vittu. Joo, sekin vielä. Voi vitun vittu. Mitä vittu? Voi vittu meni perkele. Tää katso mitä ne menee noin paikat. Oh yeah. Ai on ei pitää ei ai saatana meni ohi. No voi mitä vittu tosi, mitä vittu. Perkele, kun ei osaa lentää. Apua, se tulee! Se puri perseeseen! Älä puri perseeseen minua! Se puri vittu mua perse ahtereen. Se tunni, se on kiukkuna. Vähän se on kiukkuna. Mitä vittua? Ai, se punkii minua, enää vittu pure. Mitä se pure? No just. Huhhuh, yes. Se toi save on saving. Nyt se puri mun perseeseen. Seuraa hullumen haivaiva. Perkele. Moi, mitä mulla on? Ohi meni! Perkele. Nope. Perkele. Perkele. Vitun lohikäärme saatana. Myyvätkö kissa? Helpolla. Karkuun! Ai miten tää pitää näin väistää? Ahaa, tää pitää näin väistää näitä lohin. Tää pitää näin väistää. Voi vittu. No way.
Ohi meni! Mismi! Voi vittu. Loppusääkiä, kun hyvä sanotaan vittu. No nyt se voi mä perseeseen. No ei se mitään, mä sanoin muutenkin. Pyrkää. Miksi mä en mene? Jes, tuli seivalla. Jes. Morjes, niippa nähdään.
I'm dead. Ya, ممتع ده، ممتع ده، ممتع. مين أصلا؟ يعني ناي. متى بيتون؟ أنت تانسي متى؟ مو بدنا تانسي. متى بيتون تانسي متى ما هو؟ مين أصلا ده؟ وي بيت. Paperes es este. ¿Qué me hace para no matar? ¿Qué no sé? Voy, vito, me tapasca. Mica, está tan semana, mica. Mitä taas pitäisi tehdä niinku? Ranking! Ranking se. Vittu, mä oon kyllä ihan paska. Minä osaan tätä. No niin, olikin. No niin. No vittu, mä oon kyllä surka. Hehehe. Ai niin, mun pitää oikeesti tanssi. Hei! Mitä helvettiä? Mitä uudestaan tänne? Mistä mukaan se tekee nämä? En kyllä ole sitä. Ei muuta, mitä mennä tällä teokista oikeesti? Ei vittu mitä paskaa. Minä saan painaa, no mikä vittu R ja P? Mitä vittu hyvin helvetin R? Mitä mä noita siellä? Mitä mä noita siellä? Ei onnistu. Minä osaan näitä. Ei vittu, mä en osaa. En mä nyt osaa, että mä en nyt aivan osaa. Moi moi. Ei vittu, ei tuu mitään. Ei tässä voi... En minä osaa. Mä en tiedä, mitä se pitää painaa perkeille. Mä en tiedä, että mitä se pitää painaa. Vittu, mä en niinku... Hermot, en minä osaa painaa näitä. No tommia, ei tommia nappulat. Mä en tiedä, mitä pitää painaa. Mikä on R ja mikä on L ja mikä on R, vittu. Mit mä tiedän näitä, kun... Tässä R:ssä on toivitun... R:ssä on toivitun pausse. Siitä mennään pausseen, mä vaan saan nappia. Mimmi tapa näitä, että niinku jotenkin. Se on niin, se voi aina sen niitä takat voi varmaan näitä. Vittu tän kyllä perseestä. Mä en tiedä yhtään. En mä tiedä. En
minä tiedän mitä tämä mennään. Mä tajun mitä tarvitaan paneelta. Ja mitä hajoaa? Mä tän. Ei mulla mitään hajoa. Ei mulla mitään hajoa. Se menee pausselle. Ei mulla mitään hajoa. Minä... Ei tästä tuu mitään, kun en mä oo sanenossa. Tämä meni perseelle. Tämä tuli vaan se tulemaan. En mä sanet. Ei tuu mitään. Ei vittu, tämä meni perseen. Kun ei tuu mitään. Ei tästä tuu mitään. Mä lopetan live ihan kohti justiinsa. Kun ei tästä. Ei voi vittuakaan. Mä oon ihan perseelle tämäkin. Kun mä saan tämän, mä saan päin nappeja. Mulla on pakka täältä päältä uudestaan. Mulla on mitään hajua näistä napeista. En mä tätä. En mulla mitään hajua mikä on toi R ja... Ja sit tää kyllä on kyllä ihan paska. Joo, nyt mä ymmärsin. Toi on toi. Nyt mä tajusin tämän. No, Y on varmaan sitten toi varmaan toi L. Juu. Mutta nyt, no niin, Noni. Nyt mä olen mennyt. Nyt mä olen. Aha, se oli siis. Kakala. Thank you. Kakala. Mä tein. Jippi.
seuraa muna. Nyt semmonen tonne. Muna karkas. Mä ees oikein leppata kyllä aina kadana karkas. Se menee taas, se mun. Se menee mun munia! Mä ei sitten tuossa leffassa kyllä minkä karkannut. Aika perseistä. Mitä tämmönen taas? Hellurei! Ding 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 ding
Thank you.
Terve, mastari. Poi mi torno ancora. Con la carra.
Mitä vittua? Mikä se vittu? Jaus. Mitä vittu? Eikö niinku meikä? No joo. Eikö jonkin vittu satana runkki? Mitä tää mukamassa toimii? Häh? Ei oo mulla mitta, mulla mitta hajua. Ei jaksa. Vittu kai okei, ei huvita. Mitä tässä oikeasti tehdä? Tässä oikeasti joku vitun. Mitä mä saan Mä en tiedä mitä tässä tehdään. Toi on ihan perseistä. Mulla on mitään hajua. Mitä pitää tässä jotenkin liikuttaa? Ei vittu.
Tämä on mikään semmoinen komersiaali, mihin mä haluan. Tämä on kuitenkin mennä tänne, että sanotaan ei liikku niinkään. Mä en tätä ymmärrä, mitä tää onkin liikuttaa. Tänne. Ahaa, joo. Tänne. Jätän se tietysti. Hommia kanssa yksi. Tuolle varmaan mitään. Oho, mä pääsin perkele. No niin. Joo. Mikä se tee yhtään, ei se sano tänne sinne. Oi vittu mitä paskaa. Mä en kotiin jaksa kotiin näin. Vittu kun te ei vittu tee mä en tajua mitään. Tonne ei voi, tosi pitää tonne mennä, nyt on pappi. No, onks se tulee pois tuolta vittu? Se on pitää tonne mennä. Ei jumalauta mitä paskaa. Ei vittu. Ei tästä oo mitään enää. Ei tästä oo mitään. Vittu tää meni vittu. Ahaa! Joo, ymmärrän. No niin, mä pääsin tälle. Siinä on viimeisen saatana. Ensimmäinen, mutta toi. Mitä, toimaan tuo on tänne tutkitamaan, tämä avattaa. Noin. Kun hetken aikaa mietis nyt tätä noin. Vähän tässä duuduun jälkeen, kun tässä menee. Ensimmäinen hoidettu. Miksi se tonne vittu aina menee? Yksi on tosi millä. Vedä. Mä haluun vittuun täältä. Heti tuo seuraavasta alennuspaikka, niin siinä mä lopetan ja jatketaan tätä peli huomenna. Huomenna on huomioon, että pelistä ei tiedä mihin jäädään. Tää on onneksi kato, annetta tallentaa, se ei vaan, niin että tää voi sitten jatkaa. Mä menetän tänne, että tuo nyt tuosta, kato osa ykkönen. Mut huomioon se on osa kakkosen. Tää on ainakin läpi tästä mennä, ja tämä ainakin läpi tästä mennä, niin tänne. Shave off.
Ei se pääse. Tää menee tähän hetken kanssa, tähän voin opettaa tämän. Kysykö se mennä, kun aikaa tuossa harjoittelee? Heppä vaan tonne, heppä tonne ja mä koko ajan. Mä en mene tätä osaa. Vittu mitä paskaa. Ja ihan kohta heron jälkeen. Mitä takia voi vittu, mitä takia voi vittu liikuttaa? Niinpäin. Ei. Mä pääsen enää pois enää täältä. Tai jos. Ei jumalauta, kohta menee mut oikein tämmönen hermot. Se menee tonne hyppää, ei se mennyt. Se on tonne hyppää, tonne hyppää. Sillä mä oon aika persi. Joo. Tähän me jäätiin. Ei pääse enää pois. Tajua, mitä te tehtiin. Mene vittu jo oikein, saatana. Mä en oikeastaan jatko tänne. Ei sit satana. Olko. Mä en jaksa. Olko vittu, mä en jaksa enää. Se voi mennä tonne, mutta ei se mene tonne, mihin mennä pitää mitään pitää. Ei vittu, ei tästä tuo mitata yhtään mitään taas. Mitä ei tästä tuo, ei tästä tuo yhtään. Kun en tajua, niin en tajua. Se meneekö tonne, aina tonne vaan. Äsken kävi kun sitten. Joo. Ei tätä pääse. Mitä tämä on? Okay. Semmoinen kun menee vaan tonne vaan, mutta ei se nyt muuta. Semmoinen tonne alas mennä, mutta kun ei mene vielä. Ei tuon mitään. Tonne se vaan, tonne se vaan, tonne se vaan, tonne se vaan, tonne se vaan hyppää.
Eikö tullut tässä sitten? Eipä tullut tässä sitten. Ei se on tässä sitten. Mitä tää kerran pääsee etelä? Kerran vaan jatkaa etelä, kerran vaan jatkaa. Voi kerran tehdä mitä tässä niinku... Ei tää nyt, ei mun tarvitse ohjaa ollenkaan. Mä oon maalannut olevan, nyt. Ei. Ei pääse. Soi, tässä sitten. Tämä. Soi sitten tämä kyllä sitten. Ei päässyt jatkamaan, kun se oli, meni vituullaan tapella. Soi sitten. Se. Soi se. Soi sitten. Jatketaan tästä joku toinen päivä sitten tästä mihin jäätiin. Kun toi mihin jäätiin, mutta nyt kaikki oikein hyvää iltaa ja joten morjes. Onneksi tämä video on tallennettu, niin tuossa voi jatkaa, seivattu. Mä tätä jatkan huomenna, sitten tätä mihin jäätiin, mutta morjes kaikille. Heippa.